pöydän ääreen muistelemaan omia musiikillisia polkujaan. Entä mikä mahtaa olla tangomarkkinoiden tulevaisuus? No on tango. Täällä on joku järjestys. Sitten joskus siinä 18 vuoden kieppeillä mä sekaannuin sitten laulutunneille, klassiselle puolelle. Joo. Ja opiskelinkin varsin pitkään. Mutta tuo tanssimusiikki on kuitenkin ollut ihan sieltä lapsesta asti kaikkeniten polkujen mukana. Se tietyllä tavalla meidän DNAssa. Mm? Joo. Mitä sanoo Eerikka? Joo, sanon kyllä. Niin kuin mullekin se sille aina on tuntunut tosi luontevalta tanssimusiikki ja siksi mä tangomarkkinoille lähin. Mutta varmaan sitten kun voitti sen ja sen vuoden teki sitä tai kaksi vuotta, niin alkoi ymmärtää, että haluaa ehkä sitten vielä sitä niin kuin laajentaa sitä latua. Että haluaa vielä tarkemmin löytää, mikä se on se mun niin kuin intohimo musa, mitä mä haluan esittää lavalla. Ja nyt sit mä törmäsin Mökkitien Recordsin niihin tekijöihin ja sain sopimuksen ja nyt mä niin kuin saan olla siinä keskiössä, että me niin kuin rakennetaan mun ympärille sitä mun musaa ja tehdään. Niin jotenkin kyllä tangomarkkinat oli tosi tärkeä tämmönen kulmakivi tässä koko hommassa, että vaikka se niin kuin tavallaan on, nyt mä teen vähän eri genreä, mutta se oli se elintärkeä juttu mun uralle. Sama itsellä, että mä olin vuosikaudet kiertänyt ja luulin, että mä tiedän iskelmän musasta ja tanssilavan maailmasta jo riittävästi. Mut yllättäen sit 13 jälkeen niin aukesi aika paljon uusia ovia. Tajus sen, että miten vähän tiesi. Tai että miten paljon on sit semmoista musta se on ollut kivaa. Siis nimenomaan, sehän pitää siinä koska käyttää. Musta se pitäisi ajatella niin, että se ei voi olla semmoinen niin kuin omiin musiikillisiin rajoihin kaventava asia, että sulla on joku titteli. Vaan päinvastoin se on osoitus vaan siitä, että sä oot tosissas tämän jutun kanssa, mutta sä voit yhtä lailla olla tosissas vaikka oman musan tekemisen tai jonkun muun kanssa. Sä oot vakavasti otettava artisti. Musta se on sellainen yksi, mikä mulla on itselle ollut semmoinen omaa uraa vahvistava juttu. Että ei ole mitään yhtä tiettyä latua, mitä pitää hiittää. Just arvostaa sitä, että teet oman näköistä juttu, koska muuten tämä käy aika raskaan. Se käy. Siinä kohtaa pitää kuunnella itseänsä, että jos näkee, että se intohimo alkaakin muuttaa vähän muotoaan, niin sitä pitää seurata, vaikka se pelottaakin, että et no, mitäs nyt tämä yleisö, että hylkääkö se nyt mut ja löydäks mä enää uutta, mutta jotenkin kyllä ihmiset sit vaistoo, että jos sä oot aidosti jonkun asian takana, niin ja tavallaan niitä sanojia kyllä on. No sanojia on, joo. Sit pitää löytää se vahva oma ääni, semmonen, että kuuntelee sit sitä eikä ihan jokaista setää ja tätiä, joka tulee sanoa. Joo. Et semmonen yli genrerajojen yhteistyö on mun mielestä tangonkin tulevaisuus. Niin on. Et löydetään niinku vahvuuksia. Että tavallaan Seinäjoella on käytetty sitä, että kun siellä on ollut isoja glasariorkestereita, niin siinähän on ollut jo häivähdys sitä. Mun mielestä sinne voisi vielä rohkeammin hakea vaikka jazzin tai etno- tai kansanmusan puolelta tai semmoista vähän uutta kulmaa. Niin, siellä tullaan myös tässä taas se rohkeuteen. Niin, kyllä. Sitä tarvii olla. Et vaikka me ollaan semmoisessa aika perinteisessä maailmassa tämän musiikkimme kanssa, mun mielestä mä jopa uskon niin, että yleisö vähän odottaa semmoista uskaliaampaa otetta. Totta. Aivan varmasti. Niin ja se, että saa tulevaisuudessakin niinku nuoremmatkin ihmiset jotenkin innostuu, kun se liian perinteinen ei vaan toimi enää. Juuri tämä. Että silloin jatkuvuutta. Pitää muuttaa muotoa. Maailma muuttuu, niin tangonkin pitää jollain tavalla muuttua. Ja tangomarkkinoiden. Niin. Hitaasti, mutta niin, kyllä just, että tavallaan
kunnioittaen sitä. Tai mä